Kas niin, tervetuloa seuraamaan Ursan kevään esitelmiä tänä iltana ensimmäinen esitelmämme. Tässä alkuun ensin vähän tällaista yleistä ohjetta, eli esitelmät alkaa aina kello 18 ja esitelmän lopuksi voidaan ottaa teidän kysymyksiä. Niitä voi kirjoittaa jo esitelmän aikana sinne YouTuben chattiin tai sitten säästää ne sinne lopuksi. Ja jatketaan tuonne kello 20 asti, tai jos kysymyksiä riittää niin pitkälle. Tässä vielä kevään muista esitelmistä voin sanoa, että ensi viikolla 5.4. Timo Prusti kertoo meille Gaia-luotaimen kartoituksesta, mitä se tekee linnunradasta. 12.4. Arto Luttinen kertoo meille, miten tulivuoret muokkaa maapalloa. Ja 19.4. Markus Hotakainen kertoo naisista tähtitieteen historiassa. Mutta nyt illan aiheeseen. Ihan itse asiassa hauskasti viime viikolla NASA tiedotti, että ainakin heidän laskujensa mukaan on nyt löytynyt 5000 varmistettua eksoplaneettaa. Ja näiden lisäksi tietysti tunnetaan vielä tuhansia eksoplaneettakandidaatteja, eli havaintoja, joista ei olla vielä aivan varmoja, onko ne eksoja vai muuta, tai häiriöitä datassa tai näin. Mutta punaiset kääpiötähdet on maailmankaikkeuden yleisimpiä tähtiä, siis yli 70% kaikista tähdistä on punaisia kääpiöitä, ja hauskasti niiden kiertoradoilta löytyy ainakin 2 kertaa yleisemmin kivisiä planeettoja, joiden pintalämpötilat vielä olisi suotuisia nestemäisen veden esiintymiselle. Ja tästä syystä tällaisia meidän käsityksen mukaan elinkelpoisia planeettoja löytyisi todennäköisesti juurikin punaisten kääpiöiden järjestelmistä. Ja ne loistaa vielä tasaisesti pitkään, paljon pidempään kuin meidän aurinko, joten siinä olisi elämällä ainakin teoriassa aikaa kehittyä siellä, mutta me tunnetaan vain yhdenlaista elämää. Meidät ja meidän taivaalla loistaa keltainen tähti. Nyt hyvä kysymys on, onko tässä kyse sattumasta vai onko punaisilla kääpiötähdillä jotain haittoja, jotka estää niiden elinkelpoisuutta? Mitkä asiat ylipäätään vaikuttaa planeettojen elinkelpoisuuteen ja mitä me lopulta oikeasti nykyään tiedetään punaisten kääpiöiden elinkelpoisuudesta? Ja tästä meille on tullut tänään puhumaan yliopistotutkija ja Ursan blogeistakin tuttu Mikko Tuomi Helsingin yliopistosta. Tervetuloa Mikko, mahtavaa, kiitos että olet kanssamme. Meillä oli Mikon kanssa vähän vaikeuksia kameran kanssa, mutta ei anneta sen häiritä. Joo, kiitos. Ja hyvää iltaa kaikille. Nyt toivon mukaan saan jaettua tästä. Saan jaettua tästä niin, että näkyy tämä esitys. Ehkäpä nyt päästiin siihen asiaan, että näkyy. Kyllä näkyy. Kiitos. Elikkä mun tarkoitus on puhua punaisista kääpiötähdistä ja niitä kiertävistä eksoplaneetoista. Ja mitä kaikkea siitä tiedämme, ja, tai ehkäpä jopa emme tiedä. Ja tämä on ollut mulle henkilökohtaisesti kiinnostuksen aiheena yli vuosikymmenen, kun olen etsinyt eksoplaneettoja kiertämässä nimenomaan aika korostetusti punaisia kääpiötähtiä monestakin syystä, mutta mennään niihin syihin kohta. Mä haluaisin aloittaa sillä, että tässä on nyt näkyvillä muun muassa Euroopan eteläisen observatorion, eli ESOn, grafiikkoja erilaisista maisemista, mitä punaisia kääpiötähtiä kiertävien planeettojen pinnoilla voi ainakin niin kuin taiteilijoiden mielestä esiintyä. Nämä voi olla joko semmoisia niin kuin fysikaalisesti realistisia näkymiä tai sitten ei. Mut näissä on yksi tekijä, joka on yhteistä ja joka luultavasti on kovinkin realistinen, eli se, että taivas näyttää jokaisessa
taiteilijan kuvassa punaiselta. Kuitenkin meillä on tilanne, että meidän oma taivas näyttää varsin erilaiselta. Meidän oma taivas on sininen ja se on ensimmäinen tämmöinen merkki siitä, että jotakin poikkeavaa on meneillään. Meidän tähti siis on keltainen kääpiötähti, josta tulee laajemmalla spektrillä säteilyä, tulee keltaista, punaista, vihreitä valoja ja niin edespäin. Punaisten kääpiötähtien säteily on ihmissilmään katsottuna ainakin pääsääntöisesti punainen ja punertava, muuta valoa tulee vain hyvin vähän. Ja sen takia punaisia kääpiöitä kiertäviä eksoplaneettojen pinnalla luultavasti punertavia sävyjä ja tummaa värimaailmaa on tarjolla. No, voi kuulostaa siltä, että tämmöinen kysymyksen asettelu on täysin naurettava. Totta kai meidän taivas on sininen, koska me on synnytty planeetalle, joka kiertää keltaista niin kutsuttua G-spektriluokan kääpiötähteä. Mutta kuitenkin, punaisia kääpiötähtiä on noin 75% kaikista tähdistä. Ja se on noin viisinkertainen määrä verrattuna karkeasti ottaen auringon kaltaisiin tähtiin. Mä nyt ajattelen auringon kaltaiset tähdet käsittää auringon ja siitä hiukan kirkkaammat ja hiukan himmeämmät tähdet. Mutta punaiset kääpiötähdet myös loistaa stabiilisti paljon kauemmin kuin auringon kaltaiset tähdet. Eli aurinko on toistaiseksi ollut karkeasti 5 miljardia vuotta loistamassa sellaisena kuin se on, ja se loistaa vielä toiset 5. Mutta punaisille kääpiötähdille 100 miljardista vuodesta alkaen eliniät on hyvin pitkiä, ja yksikään punainen kääpiötähti ei ole maailmankaikkeuden historiassa vielä päässyt nuoruusvuosistaan eteenpäin. Jokainen niistä on nuoria, niiden omassa aikaskaalassa vastasyntyneitä tähtiä. Punaisen kääpiötähtien planeettakunnat ja muut järjestelmät on sitten sitä myöten myöskin hyvin paljon vakaampia. Ne on stabiileja ainakin kertaluokan, eli 10 kertoa me ollaan ainakin kauemmin kuin aurinkokaltaisten tähtien. Ja sen takia niiden planeettakunnissa on esimerkiksi elämällekin paljon enemmän aikaa syntyä ja kehittyä. Mut punaisia kääpiötähtiä kiertää meidän tietojen mukaan keskimäärin myöskin enemmän niin kutsuttuja elinkelpoisia planeettoja. Ja sillä mä tarkoitan planeettoja, joiden lämpötilaolosuhteet on suurin piirtein samankaltaiset kuin maapallolla, eli nestemäinen vesi esiintyy niiden pinnalla. Ollaan siis lämpötilan välillä noin 0-100 astetta. Ja sitten puhutaan myöskin planeetoista, joiden pinta on kiinteää, joiden pinnalla voi siksi ylipäätään esiintyä yhtään mitään. Että ei suljetaan kaasuplaneetat pois tässä kohtaa jo heti. Mut jos kaikki nämä tekijät on nyt punaisten kääpiötähtien eduksi, niin mikä sitten selittää sen, että meidän taivaalla kuitenkin loistaa keltainen tähti ja meidän taivas tosiaan on sininen? Sen pitää olla joko epätodennäköinen sattumus tai sitten joku tekijä heikentää elämän ja teknisten sivilisaation kehittymisen mahdollisuutta punaisten kääpiötähtien järjestelmissä. Tämä on se punaisen taivaan paradoksi, joka hetkinen, muistaakseni noin vuosi sitten formuloitiin matemaattisen muotoon, mutta se on tässä esitetty nyt yksinkertaistetussa versiossa. Et ehkä jotkut luonnonlait tosiaan tekee punaisista kääpiötähdistä ja niitä kiertävistä planeetoista vähän paikkoja, joissa elämän esiintyminen ja varsinkaan teknisten sivilisaatioiden ja sitä kautta tämmöisten havaitsijoiden kuin ihmiskunta, niin esiintymisestä on hiukan epätodennäköisempää. Tietenkin, jos kyseessä on vain epätodennäköinen sattumus, että me nyt satutaan olemaan keltaisen kääpiötähden järjestelmässä, niin silloin asiassa ei ole mitään sen kummempaa tutkittavaa. Mutta jos kyse on siitä, että jotkut tekijät vaikuttavat tähän asiaan, niin silloin sitä kannattaa katsoa hiukan lähemmin. Voidaan aloittaa siitä, että katsotaan
aurinkoa lähinnä olevia tähtiä. Tässä on nyt tämmöinen karkea kartta siitä. Tuolla näkyy oikeassa yläkulmassa mittatikku, jossa on noin 10 valovuotta, mutta tässä näkyy kuitenkin lähimpänä aurinkoa ja aurinkokuntaa olevia muita tähtiä. Noi tähtiä on merkattu tuollaisilla pisteillä tai ympyröillä, ja punaiset värit kertoo nimenomaan siitä, että kyse on punaisesta kääpiötähdestä, ja sitten nämä keltaiset värit viittaa aurinkokaltaisiin tähtiin. Tuolla on joukossa myöskin kaksi kirkkaampaa tähteä, Procyon ja Sirius, jotka on sitten aurinkoa kirkkaampia ja massiivisempia, ja niitä ei voi oikein enää luokitella aurinkokaltaisiksi. Mut mitä me tiedetään näitä lähitähtiä kiertävistä planeetoista? Tässä on ainakin jokaisella, joka on eksoplaneettalöytöjä viime vuosilta seurannut, täällä on joukossa selkeästi monta tuttua tähteä, joiden kiertoradalta on planeettoja löytynyt, niin kuin Proxima Centauri ja Barnardin tähti, ja näkyy olevan Epsilon Eridani ja Epsilon Indi sekä Tau Ceti ja monta muuta. Mut me voidaan ihan katsoa, että kuinka moni näistä tähdistä on sellainen, joiden kiertoradalta on raportoitu planeettoja. Mä oon merkannut ne tähän kuvaan. Käytännössä joka ikinen näistä lähitähdistä on sellaisia, joiden kiertoradalta on havaittu eksoplaneettoja. Ja tässä on kuitenkin joukossa mielenkiintoisia poikkeuksia, jotka hiukan kertoo siitä, että mistä tässä planeettojen havainnoinnissa on kyse. Niin kuin mä sanoin, Sirius ja Procyon, ne on kirkkaita tähtiä. No, ne elää niin vähän aikaa, että niitä kiertävien planeettojen pinnoille tuskin elämää ehtii missään vaiheessa muutenkaan kehittyä, joten ne ei ole sillä tavalla kiinnostavia kohteita. Eipä sillä, että emme näiden aurinkoa merkittävästi kirkkaampien tähtien kiertoradalta planeettoja voida toistaiseksi vielä havaitakaan oikein millään menetelmällä. Sitten täällä on muutama punainen kääpiötähti, niin kuin DX Cancri, ROS 154 ja UV Ceti, jotka on niin kutsuttuja flare-tähtiä. Ne purkautuu voimakkaasti ja niillä on voimakasta aktiivisuutta, ja se aktiivisuuspurkaukset, jotka näkyy kirkkauden voimakkaina muutoksina, niin ne tehokkaasti estää esimerkiksi ylikulkumenetelmällä planeettojen havainnoinnin näiden tähtien järjestelmistä. Ja sitten toisaalta ne tekee esimerkiksi radiaalinopeusmenetelmän havainnoista niin kohinaista, että planeettojen löytäminen on vaikeaa. Ja se osaltaan selittää siksi sitä, että täällä on näitä tähtiä, joiden kiertoradalta ei ole löydetty mitään. Vastaavasti sitten 61 Cygni on yksi sellainen järjestelmä, jossa on 3 oranssia kääpiötähtiä kiertämässä toisiaan, joten siinä järjestelmässä sitten taas planeetoille on vähemmän stabiileja ratoja, jossa niitä voisi olla. Joten sieltäkään ei ole sen takia löydetty toistaiseksi ainuttakaan eksoplaneettaa. Täällä on yksi toinenkin kolmoistähti, Etchet Aquarii, johon pätee ihan sama asia. Mutta kaikki muut tähdet auringon lähinaapurustosta, niiden kiertoradalta on löydetty planeetta tai planeettoja. Ja voidaan sen takia perustelusta sanoa, että planeettoja on kyllä todellakin kaikkialla, missä niitä vain voi olla. Valtaosa näistä tähdistä on siis punaisia kääpiötähtiä. Se tarkoittaa sitä, että valtaosa lähimmistä planeettakandidaateista elinkelpoisiksi planeetoiksi on myöskin kiertämässä punaisia kääpiötähtiä eikä noita keltaisia aurinkokaltaisia tähtiä. Ja punaiset kääpiöt kuitenkin tarjoaa meille huomattavia etuja verrattuna aurinkokaltaisiin tähtiin ihan havaintoteknisessä mielessä. Ne on massaltaan suhteellisen pieniä. Se tarkoittaa sitä, että kun tähtiä kiertää planeetta, niin nehän kiertää itse asiassa yhteisen massakeskipisteensä ympäri. Mitä pienempi tähden massa on, sitä kauempana sen tähden keskipisteestä se massakeskipiste on. Ja silloin planeetta heilauttaa vetovoimalla sitä tähteä hiukan enemmän kiertäessään se yhdessä sen ympäri. Ja se tekee taas radiaalinopeustekniikasta tehokkaamman
punaisilla kääpiötähdillä kuin aurinkokaltaisilla tähdillä. Mutta koska kyseessä on myös pienikokoiset tähdet, myöskin ylikulkumenetelmä on tehokas. Se johtuu siitä, että pienikin planeetta peittää tähden editse kulkiessaan isomman osan tähden pintaa, joten planeettojen havaitseminen ylikulkutekniikalla on myöskin hiukan helpompaa, vaikkakin siinä on rajoitteita sit siinä, että punaiset kääpiötähdet on hiukan himmeämpiä, joten ylikulkumenetelmä on tehokas vaan lähimmillä kohteilla. Mut punaisilla kääpiötähdillä on myöskin planeettakuntia todella usein aivan lähellä niiden pintaa kiertämässä noin parista päivästä parinkymmeneen päivään kiertoajalla. Eli voidaan havaita useita ylikulkuja tai useita ratakierroksia lyhyessä ajassa, ja se tekee havaitsemisesta helpompaa kuin hyvin monelle aurinkokaltaiselle tähdelle. Ja samalla elinkelpoinen vyöhyke on tähden lähellä, koska tähdet on himmeämpiä, niin suuri osa näistä planeetoista on itse asiassa elinkelpoisen vyöhykkeen planeettoja, ja se tekee myös punaisista kääpiötähdistä mielenkiintoisia kohteita havaita. Mä oon tähän hiukan summannut punaisten kääpiöiden tyypillisiä ominaisuuksia. Tää kuva on nyt taas taiteilijan näkemys. Meillä ei oikeasti ole vaan näin hyviä lähikuvia punaisista kääpiöistä. Me ei tällä tarkkuudella tiedetä, miltä ne näyttää, mutta ne purkautuu tyypillisesti voimakkaasti, niin kuin näitte aikaisemmin. Tuossa oli monta flare-tähteä punaisten kääpiötähtien joukossa, ja ne purkaukset, flare-purkaukset voi näyttää joltakin tämmöisiltä pinnasta purkautuvilta aineksilta. Ja punaisilla kääpiötähdillä on myöskin tyypillisesti, ainakin kun ne on aktiivisia, niin isoja pilkkuja pinnallaan. Mutta pointtina on se, että ne on massaltaan aurinkoa pienempiä, tämä on siis auringon massa, ja säteiltään myöskin pienempiä, ne on lämpötilataan viileämpiä ja kirkkaudeltaan sit murto-osia auringon kirkkaudesta, mutta elävät kauemmin, noin 100 miljardista vuodesta ylöspäin. Ja se, mä oon tahallani laittanut tämän eliniän tähän isommasta numerosta pienempään, koska nimenomaan pienimassaisemmat ja viileimmät punaiset kääpiötähdet elää kaikkein kauiten. Pientä kertausta havaintomenetelmistä, radiaalinopeusmenetelmästä, kun mä puhun, niin siinä tarkoitetaan sitä, että kun tähti planeetan vetovoiman vaikutuksesta heilahtaa hiukan avaruudessa meihin päin tai meistä poispäin, niin sieltä tuleva valo myöskin joko sinisiirtyy tai punasiirtyy. Ja oikeastaan kyse on silloin siitä, että havaitaan tähden valon värissä olevia vaihteluita, ja niiden perusteella sitten lasketaan, minkälainen planeetta tähteä kiertää. Tässä on oikealla kuva. Tämä on yksi varhaisista 90-luvun alun spektreistä, eli siinä näkyy tähden valo jaettuna aallonpituuksille sillä tavalla, että se alkaa täältä punaisesta päästä ja päätyy sitten siniseen päähän. No, punaisille kääpiötähdille nyt ei nyt hirveästi ole muuta kuin tätä punaista osaa säteilystä, mutta tämä on auringon kaltaisen tähden spektri. Ja täällä näkyy nämä mustat pienet katkot, ne on spektriviivoja, ja niitä on perinteisesti käytetty sitten, että niiden paikkaa mitataan ja verrattuna johonkin vertailukohtaan, ja katsotaan, miten ne hiukan heilahtaa edestakaisin puna- ja sinisiirtymän ansiosta. Jos nyt haluaa tietää vähän tarkemmin, miten käytännössä määritetään planeetan ominaisuuksia, niin me havaitaan tähden heilahtelua sillä tavalla, että määritetään sen nopeus, se liikkuu meihin päin tai meistä poispäin, ja näiden heilahtelujen välinen jakso on sitten sama kuin planeetan rataperiodi, ja heilahteluamplitudi, se on tämä merkannut tätä koolla,
niin niiden avulla voidaan laskea sitten minimimassa. Mutta me saadaan ikävä kyllä selville ainoastaan massan ja planeetan ratatason sinin tulo, joten menetelmä saadaan määritettyä vain minimimassa. Ja tämä oli tosi harmillista jo vuonna 1995, kun ensimmäinen varmennettu planeetta tällä menetelmällä löydettiin. Esitettiin paljon arvioita, että no eihän tässä nyt kyseessä näissä havainnoissa ole mikään planeetan aiheuttama signaali, vaan siinä on kyseessä vaan joku pienempi tähti tai jopa ruskea kääpiötähti, jonka ratataso on sillä tavalla sopivasti, että heilatteluamplituuri näyttää pieneltä. Mutta kyseessä tosiaankin on planeetta, ja nämä argumentit saatiin siivottua pois, tai vasta-argumentit saatiin kumottua jo hyvin varhain, kun näitä planeettoja löytyi useampia. Ja esimerkiksi Proxima Centauri-järjestelmän planeetat on löytynyt nimenomaan radiaalinopeusmenetelmällä, ja se osoittaa, että me pystytään havaitsemaan radiaalinopeusmenetelmällä ihan jopa maapallon massaisia kappaleita kiertämässä lähitähtiä, kunhan ne lähitähdet on punaisia kääpiötähtiä, joille havaintomenetelmä on herkempi. Tämä ei välttämättä tämä itse kuva ole hirveän luotettava kuvaus Proxima Centaurin yhdestäkään planeetasta, mutta taas kerran taiteilijoiden näkemys on se, mihin pitää tyytyä, koska valokuvia me ei toistaiseksi vielä voida näistä ottaa. Sitten on ylikulkumenetelmä, toinen hyvinkin kätevä menetelmä, siis havaitaan planeetan kulkeminen tähden pinnan editse, ja se näkyy sillä tavalla, että tähden valokäyrässä näkyy tämmöisiä pieniä pudotuksia ikään kuin tähti himmenee hetkeksi, koska planeetta on sen edessä. Ja niistä sitten pystytään laskemaan planeetan koko suhteessa tähden kokoon. Ja kun tähden koko tunnetaan muilla menetelmillä, niin sitten voidaan saada selville planeetan fyysinen koko. Ja tässä on esimerkki kuva siitä, että kuinka vaikeaa ylikulkumenetelmällä löytää planeettoja. Tältä näyttää suurin piirtein, jos Jupiterin kokoinen planeetta menee auringon kaltaisen tähden editse. Mutta maapallon kokoisen planeetan löytäminen onkin sitten huomattavasti vaikeampaa, koska se himmentää tähteä vain noin 10,000 verran. Havainnot kuitenkin nykyisellään jo onnistuu aika kiitettävästi, jos ylikulkuja havaitaan monta. Esimerkkin tästä ylikulkumenetelmästä on TRAPPIST-1-järjestelmä. Se on siis kyseessä on punainen kääpiötähti, jota kiertää seitsemän kiviplaneettaa siististi peräkanaa eri mittaisilla tai eri rataperiodeilla, mutta jotka on kuitenkin kaikki hyvin lyhyitä. Puhutaan muutamien päivien kiertoajoista jokaiselle planeetalle. Ja TRAPPIST-1 on nähty jopa tämmöinen mielenkiintoinen kolminkertainen ylikulku, jossa kolme planeettaa menee tähden pinnan editse samaan aikaan. Ja tämä vaan kertoo siitä, että tällaisestakin datasta planeettojen koon selvittäminen on kohtuullisen haastavaa, mutta onneksi siihen on jo standardoituja menetelmiä, joilla homma hoituu aika kivasti. Tietokonelaskelmilla nämä aina tehdään. Mut minkälaisia planeettoja meidän lähitähtiä sitten kiertää? Ei kannata pelästyä nyt tätä kuvaajaa. Tämä näyttää hiukan kaoottiselta, mutta mä voin lyhyesti selittää, mistä on kyse. Täällä nimittäin vaaka-akselilla on planeetan massa, ja yksikkönä on maan massa, eli täällä alkupäässä ykkösen kohdalla on maapallon massainen kappale.
Ja samoin pystyakselilla on sitten planeetan säde, ja samoin täällä alkupäässä ykkösen kohdalla on maapallon kokoinen kappale, ja maapallohan on merkattukin tänne kuvaajaan just siihen kohtaan. Mutta nämä muut pisteet täällä on tunnettuja planeettoja, joille on kummakin massa ja koko, eli tässä tapauksessa planeetan säde, pystytty määrittämään. Ja havaitaan, että planeetat itse asiassa keskittyy kahteen kohtaan. Ensin täällä on noin 1,5 ja 2 maapallon säteen kohdalla tai välissä semmoisia kappaleita, jotka on massaltaan noin 3-8 maapallon massaa. Tämä on niin kutsuttu supermaapallojen luokka. Ja näistä suuri osa kiertää niin lähellä tähteä, että ne on pinnaltaan hyvin kuumia. No, se selittyy sillä, että sellaiset planeetat on kaikkein helpompia havaita. Mutta sitten on tämmöinen toinen planeettojen luokka, mini-Neptunuksiksi kutsutut kaverit, jotka on säteiltään noin 2,5-kertaisia maapalloon verrattuna, ja massaltaan jotakin 10 maapalloa tai hiukan ylitte. Ja ne on planeettoja, joilla on paksumpi kaasuvaippa, eli niillä ei luultavasti ole kiinteitä pintaa, mutta sitten kun me ruvetaan sovittamaan planeettojen koostumuksen malleja tähän kuvaajaan, me nähdään, että tässä on 33% rautakäyrä. Se osuu tänne samaan kohtaan, missä maapallo on. Se tarkoittaa planeettoja, joilla on 33% massastaan tai suunnilleen kolmannes massastaan rauta nikkeli ydintä sisällään, ja sitten sitä peittää sitten silikaattivaippa, eli kiviaineksista koostuva vaippa sen rauta nikkeli ytimen ympärillä. Ja sillä koostumuksella, mikä maapallo on, niin se osuu keskelle tätä supermaapallojen niin sanottua keskittymää, mikä viittaa siihen, että näistä supermaapalloista suuri osa itse asiassa varmaan on samantyyppisiä koostumukselta kuin maapallo. Ehkä hiukan poikkeamia voi olla, mutta samalla tavalla rautaydin ja kivestä koostuva pinta. Mutta sitten huomataan, että nämä mini-Neptunukset on täysin erilaisia. Niiden koostumuksen selittää lähinnä se, että siellä on paljon jotain kevyitä aineksia, niin kuin vettä. Ja osalla näistä voi olla vaipassa ihan merkittäviä määriä vettä, jopa 50% tai yli. Ja tämä johtuu siitä, että vesi on yksinkertaisesti maailmankaikkeuden yleisin yhdiste. Ehkäpä 100% vedestä koostuvia planeettoja ei ole, mutta sekin käyrä tänne on huvikseen piirretty ihan vertailun vuoksi. Ja vertailun vuoksi myös Uranus ja Neptunus näkyy täällä hiukan näitä mini-Neptunuksia sitten suurempina ja massiivisempina. Mut nämä kaksi luokkaa planeettoja kertoo sen, mitä me on pystytty havaitsemaan tutkimalla exoplaneettoja. Eli on paljon supermaapalloja, on paljon mini-Neptunuksia. Ja se, että maapallon ominaisuuksiltaan maapallon kaltaisia planeettoja ei hirveästi vielä tunneta, niin se on yksinkertaisesti siitä johtuvaa, että niitä on niin vaikea havaita. Mutta tämä on karkeasti se näkemys siitä, että mitkä on yleisimpiä planeettatyyppejä. Mites sitten lähitähtiä kiertävät planeetat, jotka on sitten maankaltaisia tai ominaisuuksiltaan hyvin lähellä maapalloa? Nyt PHL Arecibon elinkelpoisten planeettojen katalogi on listannut näitä tunnettuja exoplaneettoja sen mukaan, että kun niistä on ensin katsottu, että mitkä on ominaisuuksiltaan lähimpänä maapalloa kokonsa ja lämpötilansa puolesta, niin tähän on vielä laitettu siihen järjestykseen, että mitkä on lähimpänä meitä. No, Proxima Centauri B on tietenkin yksi lähimpiä tai ihan lähin planeetta yhdessä muiden Proxima Centauria kiertävien planeettojen kanssa, niin se on meitä lähin kandidaatti elinkelpoiseksi planeetaksi. Samoin tässä on muita tuttuja lähitähtiä. Täällä muun muassa Trappist-1-järjestelmän DEF ja G-planeetat, jotka on kaikki
hyviä kandidaatteja elinkelpoisiksi planeetoiksi. Mutta nämä on nyt kuitenkin eksoplaneettoja, nämä kaikista tunnetuista eksoplaneetoista. Mitkä näistä planeetoista kiertää punaisia kääpiötähtiä? No mä oon merkannut tämmöisellä M-kirjaimella jokaisen sellaisen. Ja käy ilmi, että itse asiassa kaikki näistä potentiaalisesti elinkelpoisista eksoplaneetoista, likimain kaikki, on punaisten kääpiötähtien kiertolaisina. Täällä on muutama poikkeus, muutama kaukaisempi Keplerin havaitsema kohde, jotka ei myöskään aivan kierrä auringon kaltaista tähteä, vaan semmoista oranssia K-spektriluokan kääpiötähteä. Mutta siis niitä ei kuitenkaan voi sanoa nyt sitten punaiseksi kääpiötähdeksi, joten mä oon jättänyt tästä ulkopuolella. Voidaan kuitenkin siis sanoa, että punaisten kääpiötähtien järjestelmistä löytyy kaikki, tai likimain kaikki, tunnetut maapallon kaltaiset planeetat. Me voidaan tutkia tarkemmin TRAPPIST-1-järjestelmän planeettoja, ja niitä on helppo verrata vaikka aurinkokunnan kiviplaneettoihin katsomalla planeettojen tiheyttä ja säteilyn määrää, jota planeettojen pinta saa tähdestä. Nämä on itse asiassa, tässä on monta kappaletta, jotka on hyvin samankaltaisia kuin Venus, Maa ja Mars, kaikin puolin, kooltaan, tiheydeltään ja lämpötila- ja säteilyolosuhteiltaan. Nyt kun TRAPPIST-1-järjestelmä planeetat on tietenkin ylikulkumenetelmällä havaittu, ja nyt joku ehkä ihmettelee, että miten niiden massat on saatu selville, jotta saadaan planeetan keskitiheys. No, siinä on käytetty niin sanottua aikavariaatiomenetelmä, joka perustuu siihen, että planeettojen ylikulku tapahtuu hiukan aikaisemmin tai myöhemmin, jos sen radan vieressä on jokin toinen planeetta, joka vetovoimallaan hiukan hidastaa planeetan liikettä tai sitten nopeuttaa sitä. Ja tällä perusteella on saatu punnittua, ei ole kyllä ihan suoraviivainen punnintamenetelmä, mutta onnistuu ja on saatu arviot myöskin näiden TRAPPIST-1-järjestelmän planeettojen massoille. Ne on siis esimerkiksi tämä C-planeetta Venuksen kanssa hyvin samanlainen kaikin puolin ja voi sillä tavalla odottaa, että kyseessä olisi ehkäpä jollain tapaa myöskin ulkonäöltään ja ominaisuuksiltaan muutenkin samantyyppinen planeetta kuin Venus. Mutta totta kai sitä me ei vielä voida tietää. Koostumuksesta voidaan sitten tehdä valistuneita arvauksia. Eli jos näiden TRAPPIST-1-järjestelmän planeettojen koostumus on suurin piirtein samanlainen kuin maapallolla, niillä on 1/3 massasta rautaydintä ja sen päällä kiviainesta, niin ne voisi näyttää suurin piirtein täältä. Mutta muitakin mahdollisuuksia on esimerkiksi se, että ei ole ydintä lainkaan, vaan rauta on sekoittunut koko planeetan tilavuuteen. Tai sitten niiden pinnalla voi olla runsaasti vettä, jolloin ydinkin voi olla suurempi, ja silti päästään saman tiheyden omaavaan kappaleeseen. Nämä on kaikki spekulaatioita, mutta nämä on valistunutta spekulaatioita. Tässä on vaan kyseessä erilaiset mallit planeettojen koostumuksesta, jotka sopii meidän nykyisiin tietoihin niiden ominaisuuksista. Kysymysmerkkejä on tietenkin siinä, että kuinka paljon vettä TRAPPIST-1-järjestelmän planeettojen pinnalla voi olla, eli voiko tämmöinen veden peittämä meriplaneetta olla mahdollista, vai onko kyseessä sitten vähäisemmät veden määrät, jolloin vettä esiintyisi vai täplittäin siellä planeettojen pinnalla. Jokainen näistä koostumusmalleista on kuitenkin sellainen, että elämän esiintyminen olisi mahdollista, jos vaan sitä on sattunut syntymään ja olosuhteet muuten on elämän esiintymisellä suotuisat. No entäs sitten Proxima Centauri ja Proxima B? Tässä nyt näkyy näitä taiteilijan kuvia. Nämä on
valistuneita arvauksia, eikä nämä välttämättä pidä lainkaan paikkansa, mutta näillä on yhteistä se, että Proxima B ajatellaan olevan kiinteä pinta, ja se luultavasti pitää paikkansa, vaikka se kyseinen planeetta on kuitenkin havaittu radiaalinopeusmenetelmällä ja massasta on saatu vaan alaraja selvitettyä varmasti. Ylärajaa ei tunneta, mutta toisaalta järjestelmässä on myöskin sisempi pieni kiviplaneetta, ja se ei siellä voisi olla, jos tämän Proxima B-massa olisi huomattavasti havaittua minimiin suurempi, koska se järjestelmä ei olisi stabiili. Planeettojen lähiohitukset suistaisi ne radoiltaan, ja silloin ei olisi mahdollista havaita koko järjestelmää. Joten luultavasti Proxima B ei ole kauhean paljon massiivisempi kuin mitä on arveltu, noin 30% enemmän kuin maapallo. Tässä on vertailua tämän järjestelmän koosta suhteessa aurinkoon, ja tässä on Merkuriuksen rata, eli aurinkoa lähinnä oleva kiviplaneetoista. Tässä näkyy, että Proxima Centauri elinkelpoinen vyöhyke, tämä vihreä alue, on hyvin lähellä tähden pintaa, ja planeetan rata on siellä jossain hyvin lähellä myöskin. Kertoo siitä, että näiden punaisten kääpiötähtien järjestelmät on ikään kuin tämmöisiä kutistettuja versioita auringon kaltaisten tähtien järjestelmistä. Ja silloin tietyt seurauksensa, mistä mä kerron kohta lisää, mutta meidän onneksi näin on, koska havaitseminen on huomattavasti helpompaa. Esimerkiksi Proxima B:n yhden kiertoradan havainnointiin menee, tai yhden kiertoradan syklin havainnointiin menee noin 11 päivää, kun esimerkiksi maapallolla siinä kestää 365 päivää, ja se tekee siitä huomattavasti vaikeampaa. Ja mitä me tunnetaan, tai tiedetään Proxima Centauri -järjestelmästä, me tiedetään, että siellä on kolme planeettaa kiertämästä tähteä. Siellä on kuuma maapalloa pienempi kappale, Proxima D, kandidaatti elinkelpoiseksi planeetaksi Proxima B, ja ulompana radalla supermaapallo Proxima C, joka on lämpötilaltaan sitten huomattavan viileä. Mutta tähden ympäriltä on havaittu myöskin pölyrenkaita, noin 4 AU:n, eli maan ja auringon välisen etäisyyden päässä Proxima Centaurista on paksu pölyrengas, ja siellä ulompana noin 30 AU:ssa on luultavasti vielä toinenkin. Ja tämmöisten pölyrenkaiden olemassaolo ja se, että niillä on havaintojen perusteella kuitenkin kohtuullisen selvät rajat, se viittaa siihen, että siellä ulomilla radoilla lisää kappaleita, joista meillä ei ole vielä havaintoja, koska nämä pölyrenkaat ei pysyisi kasassa muuten näin kompakteina renkaina pitkiä aikoja. Mutta Proxima Centauri -järjestelmästä opitaan jatkuvasti lisää. Se on aktiivisen tutkimuksen kohteena. Ja joka kuukausi julkaistaan uusia tieteellisiä artikkeleita, jossa saadaan hiukan lisää selville Proxima Centaurin itse tähden ominaisuuksista tai sen planeettakunnan ominaisuuksista tai muista asioista, jotka siihen liittyy. Tässä on toinen esimerkki punaista kääpiötähteä kiertävästä planeetasta. Kapteenin tähteä kiertävä planeetta. Ja mä otan tämän esimerkkinä sen takia, että nyt me tunnetaan kaikenlaisia kappaleita lähitähtien kiertoradoilta, mutta tämä on yksi kiinnostava sen takia, että kapteenin tähti on osa muinaista linnunradan seuralaisgalaksia, joka on hajonnut linnunradan vetovoimavaikutuksen ansiosta, ja siitä on jäänyt jäljelle enää Omega Centauriksi kutsuttu pallomainen tähtijoukko, joka vastaa sen entisen galaksin ydintä. Niin kapteenin tähti on peräisin siitä pallomaisesta tähtijoukosta, ja se tarkoittaa sitä, että se on hyvin vanha. Kyseessä on yli 12 miljardia vuotta vanha tähti, ja se tarkoittaa taas sitä, että me on itse asiassa tehty havainto universumin ensimmäisistä planeetoista kiertämässä aivan ensimmäisiä tähtiä. Ja vieläpä havainto planeetasta, joka on syntynyt toisessa galaksissa. Joten
tälläkin tavalla punaisten kääpiötähtien planeettojen havaitseminen auttaa kertomaan, että itse asiassa planeettoja on aivan kaikkialla, jopa toisissa galakseissa, ja tämä antaa viitteitä siitä niin kuin hyvinkin voimakkaalla tavalla. Myöskin kapteenin tähden järjestä planeettakunta on vanha, jos tällaisella massaltaan 5 kertaa maapallon kokoisella supermaapallolla on sopivat olosuhteet ja syntynyt ehkä jopa elämää joskus, niin sillä on ollut ainakin huomattavasti maapalloelämää kauemmin aikaa kehittyä ja sopeutua paikallisiin olosuhteisiin, mutta tietenkään me tiedetään, onko näin. Kyse on vain spekulaatiosta. Mä tarjoan vielä yhden esimerkin tämmöisestä mielenkiintoisesta punaista kääpiötähteä ympäröivästä järjestelmästä, Gliese 1061. Sieltä löytyy 2 karkeasti ottaen elinkelpoista kappaletta tai planeettaa, kai hiukan suurempia kuin maapallo. Eli kandidaatteja elinkelpoisiksi supermaapalloiksi. Mut tässä joudutaan palaamaan nyt siihen alkuperäiseen kysymykseen. Jos näitä punaisia kääpiötähtiä kiertäviä kandidaatteja eläviksi planeetoiksi on näin paljon, niin miksei me tosiaankin olla yhden sellaisen kiertoradalla? Punaisten kääpiötähtien planeettojen elinkelpoisuuteen voi vaikuttaa merkittävästi vuorovesilukkiutuminen. Se tarkoittaa sitä, että vuorovesivoimat on saanut planeetan pyörimisen ja kiertoajan menemään synkroniin sillä tavalla, että se planeetta näyttää tähdelleen aina saman puoliskonsa. Silloin ei esiinny esimerkiksi lainkaan vuorokausivaihteluita, vaan sen planeetan toinen puoli on aina valoisa ja kuuma, ja toinen puoli on pimeä ja kylmä. Ja se tarkoittaa taas sitä, että jos sillä planeetalla on kaasukehä tai vaikkapa jos meri peittää sitä, niin siinä kaasukehässä on voimakkaita virtauksia, eli voimakkaat myrskytuulet puhaltaa aivan jatkuvasti. Ja vastaavasti, jos siellä on meri, niin merivirrat on hyvin voimakkaita, ja nämä pyrkii tasaamaan eri puoliskojen välisiä lämpötilaeroja, ja silloin puhutaan hurjan myrskyisestä maailmasta. Sitten vastaavasti valoisella puolella elämälle voi aiheuttaa ongelmia, elämän muodostumiselle voi aiheuttaa ongelmia siitä, että säteily on jatkuvaa, ja sitä ei pääse mihinkään karkuun. Se valoisa puoli voi kuumentua liian kuumaksi elämälle, ja vastaavasti se pimeä puoli voi jäähtyä niin paljon säteilyn puutteessa, että se on aina ikuisessa jäässä. Ja tässä tapauksessa näiden planeettojen elinkelpoisuus, jos vuorovesilukkiutumista esiintyy, niin elinkelpoisuuden kannalta kriittisiä tekijöitä on planeetan kaasukehän koostumus ja paksuus, kuinka paljon siellä on vettä ja kuinka voimakas magneettikenttä planeetalla on. Tähden ominaisuudet on myöskin kriittisiä, koska jos tähti purkautuu hirveän usein, niin elämän esiintyminen on luultavasti hiukan heikentynyt. Mut tämmöisiä vuorovesilukkiutuneita planeettoja kutsutaan joskus termillä silmäplaneetta. Ja se johtuu siitä, että se saatetaan olla tilanteessa, että jos planeetan pinnalla on paljon vettä, niin sen lämpimällä ja valoisella puolella on sula meri, kun taas sitten sen pimeä ja kylmä puoli on aina ikijäässä. Ja silloin näyttää vähän kuin kyseessä olisi tämmöinen avaruudessa leijuva iso silmä, mutta kyse on kuitenkin sitten hyvinkin kompleksisesta planeetasta. Jos vettä on vähemmän, niin tilanne voi johtaa siihen, että toisella puolella on elinkelvoton kuiva autiomaa ja nestemäistä vettä ehkä esiintyy vaan tässä rajavyöhykkeellä ikuisen aamuhämärän alueella. Jos nyt ehkäpä Proxima Centauri on tämmöinen silmäplaneetan tyyppinen vuorovesilukkiutunut näyttämään saman puolen tähdelleen, niin on mahdollista, että sen kuuma puoli on kuivunut siinä tähden säteilyssä ja siellä ei nestemäistä vettä esiintynyt. Ja silloin tässä voi käydä niin, että se
vesi kun haihtuu täältä kuumalta puolelta, se kulkeutuu tänne ilmavirtojen mukana tänne pimeälle puolelle, ja siellä sitten taas jäätyy, ja kaikki vesi lopulta lukkiutuu jääksi tänne pimeälle puolelle. Ja silloin kriittistä elinkelpoisuudella on nimenomaan kaasukehän koostumus ja ominaisuudet. Tai sitten, jos onkin tämmöinen eksoottisempi 2/3 lukkiutuminen, 3/8 lukkiutuminen, joka esimerkiksi Merkuriuksella on, eli se pyörähtää 3 kertaa siinä ajassa, kun se kiertää auringon ympäri 2 kertaa, niin tämmöinen voi auttaa tasaamaan lämpötiloja. Ja tähtitieteilijät on sitten koettanut, että kun meillä on käytössä monimutkaisia ja hyvinkin fysikaalisesti hyvinkin sofistikoituneita, hienostuneita ilmastomalleja, niin mehän voidaan mallintaa eksoplaneettojenkin ominaisuuksia erilaisilla reunaehdoilla. Nyt me ei voida hirveän karkeasti sitä tehdä, koska hirveän yksityiskohtaisesti sitä tehdä, koska eksoplaneettojen ominaisuuksia tunnetaan niin vähän, mutta esimerkiksi tämmöinen vuorovesilukkiutuminen, jossa toinen puoli tähdestä on jatkuvasti kuuma ja toinen puoli kylmä, niin voidaan katsoa, minkälaisia lämpötilaeroja se tähden eri puolelle aiheuttaa erilaisissa, riippuen kaasukehän koostumuksesta. Ja sitten vastaavasti, jos on tuommoinen Merkuriuksen tyyppinen 3/2 lukkiutuminen, niin silloin lämpötilajakauma on hyvinkin paljon tasaisempi ja voidaan puhua paljon enemmän maapallon kaltaisesta planeetasta. Eli tämmöinen 3/2 vuorovesilukkiutuminen voi itse asiassa pelastaa Proxima B:n elinkelpoisuuden ja tehdä siitä kappale, joka muistuttaa hyvinkin paljon maapalloa lämpötilaolosuhteelta. Mutta entä tähden aktiivisuus? Punaiset kääpiötähdet purkautuu paljon enemmän kuin aurinkokaltaiset tähdet. Suureksi osaksi syynä on se, että ne on vielä suhteellisen nuoria omassa elinkaaressa ja ovat sen takia aktiivisia. Ja sitä on spekuloitu, että suuret purkaukset voisi jopa steriloida planeettojen pinnat. Ne voisi olla niin voimakkaita, että ne puhaltaisi jopa lähellä olevan kiviplaneetan kaasukehän kokonaan mennessään. Me ei tiedetä, onko näin, mutta havainnoilla asiaa yritetään koko ajan selvittää. Ja tämmöinen nerokas menetelmä keksittiinkin hiljattain, että kun oletetaan, että tämmöiset punaiset kääpiötähdet ja muutkin tähdet, niiden pinnalla kun esiintyy aktiivisuutta, niin siellä esiintyy myöskin voimakkaasti tähden pilkkuja, eli semmoisia himmeämpiä ja viileämpiä alueita, niin kuin auringonpilkutkin. Ja purkaukset saattaa hyvin usein olla näiden pilkkujen yhteydessä, joten sitten kun löydettiin muutama sopivasti nopeasti pyörähtävä punainen kääpiötähti, niin pystyttiin katsomaan, kun tähden purkaus, joka sattuu tietyllä ajahetkellä, niin se purkauskohta kirkastuu valtavasti, ja kun se alkaa himmenemään, niin se purkauskohta pyörähtääkin sen tähden toiselle puolelle, jolloin sitä hetkellisesti ei nähdä. Sitten se tulee taas näkyviin ja taas pyörähtää pois näkyvistä. Ja tällä tavalla, että kuinka paljon se purkauskohta näkyy siinä tähden pinnalla, ja siitä voidaan päätellä, että missä kohtaa tähden pintaa se tapahtuu. Ja tuloksena tässä oli se, että purkaukset näyttäisi tapahtuvan korostetusti tähtien napa-alueilla. Ja se taas tarkoittaa sitä, että ne suuntautuu ne purkaukset napa-alueelta ylös ja alaspäin, kun taas sitten siinä tähden päiväntasaajan tasossa olevat planeetat säästyy niiltä voimakkaimpien purkauksien osumilta ja saattavat sen takia olla pahimmalta hiukkastuulelta ja säteilyltä turvassa. Tämä on yksi asia, mitä tällä hetkellä tutkitaan Helsingin yliopistossa. No, mitä me tiedetään esimerkiksi Proxima Centaurin purkautumisesta? Se on myöskin aktiivinen flare-tähti, joka purkautuu suunnilleen kerran päivässä kohtuullisen voimakkaasti. Tässä on TESS-avaruusteleskoopin havaintoja Proxima Centaurin kirkkaudesta, ja jokainen tämmöinen kirkastuma vastaa yhtä purkausta, jotka on kohtuullisen voimakkaita. Tässä ei kuitenkaan joukkoon satu yhtään
yhtään niin voimakasta purkausta kuin mihin aurinko parhaimmillaan pystyy. Mutta jos näitä purkauksia on tällä tavalla, että niitä on noin kerran päivässä, niin se saattaa merkitä sitä, että punaisten kääpiötähtien planeetat on ainakin kohtuullisen usein sellaisia, että elämän esiintyminen niiden pinnalla ei välttämättä ole mahdollista. Ja tämä tilanne voi olla Proxima Centaurin kohdalla se realiteetti. Voi olla, että Proxima Centauri purkautuu niin paljon, että Proxima B ei ole elinkelpoinen planeetta. Mutta tilanteessa on paljon muitakin muuttujia. Veden määrä tässä vaaka-akselilla näkyy, kuinka paljon vettä planeetan pinnalla on. Ja tässä on suhteutettuna maapallon veden määrään, mikä täällä vastaa ykköstä. Eli nestemäistä vettä voi esiintyä, jos vettä ylipäätään on tarpeeksi. Ja jos kaasukehä on sopiva paksuudeltaan. Et esimerkiksi jos vettä on vähemmän kuin maapallolla, ja niin suurin piirtein samalla paksuinen kaasukehä kuin maapallolla, niin ei riitä pitämään sitä vettä nestemäisenä Proxima Centaurin pinnalla tässä vuorovesilukkiutumisen tapauksessa. Mutta sitten jos vettä onkin merkittävästi niin kuin maapallolla vastaavia määriä, niin sitten Proxima B:n pinnalla voi olla nestemäisiä meriä, ja se tekisi siitä planeetasta elinkelpoisen. Mutta valitettavasti näiden planeettojen veden määrää ei toistaiseksi pystytä määrittämään, joskin James Webb-avaruusteleskooppi saattaa pystyä tekemään alustavia suoria havaintoja Proxima B:stä, jos sen pinta on erittäin heijastava, eli jään peittämä. Mutta tähän tämä tuskin tulee onnistumaan. Muilla hiukan kaukempana tähdestä olevilla planeetoilla, jotka on hiukan suurempia, niin se saattaa olla mahdollista. Et esimerkiksi Proxima C:n havainto voi olla mahdollisuuksien rajoissa. Mut nestemäinen vesi nyt on tämmöinen klassinen indikaattori tai merkki siitä, että elämän esiintyminen voi olla mahdollista. Nyt kuitenkin, jos vaikka meillä on kyseessä tämmöinen eksoplaneetta, jota peittää jää, ja jonka aivan pinnalla ei sen takia ole nestemäistä vettä, vaan sitä löytyy valtamerestä sen pinnan alta, niin elinkelpoisuus voi silti olla tosiasia. Esimerkiksi aurinkokunnassa on runsaasti tämmöisiä kappaleita, joiden pintaa peittää jäinen kuori, ja se jäisen kuoren alla on nestemäistä vettä. Niitä on itse asiassa aurinkokunnassa aivan hämmästyttävä määrä. Ja samalla tavalla planeetan pinta ei välttämättä tarvitse olla elinkelpoinen, jotta siellä esiintyy elämää. Esimerkiksi syvällä kiven sisässä, meidän omien jalkojen alla, peruskalliossa, esiintyy valtavasti eläviä organismeja, mikrobeja, jotka ei piittaa juurikaan siitä, mitä täällä pinnalla tapahtuu, vaan ne saa esimerkiksi radioaktiivisesta hajoamisesta energiansa. Ja sama tilanne voi olla Marsissa, ja sen takia siellä pinnalta on turha elämänmerkkejä etsiäkään, vaan pitää kuopia vähän syvemmällä. En nyt pidä kauhean vakuuttavina näitä spekulaatioita, että Venuksen kaasukehässä sit esiintyisi elämää, joten ehkä semmoiset elinympäristöt voi jättää kuitenkin pois laskuista. Mut oli miten oli. Eksoplaneettojen suhteen niillä on, eksoplaneetoilla on varmasti moninainen kirjo erilaisia olosuhteita. Ja esimerkiksi Proxima B:n olosuhteet voi olla sellaiset, että jonkinlainen elämä siellä luultavasti voi esiintyä, jos elämää on sille planeetalle päässyt syntymään. Miten tästä elämästä sitten havaittaisiin merkkejä? Semmoinen menetelmä kuin transmissiospektroskopia, jossa havaitaan planeetan ylikulkua ja tarkkaillaan ylikulun suuruutta eri aallon pituuksilla. Se tarkoittaa sitä, että katsotaan, että kuinka suurelta se planeetan ylikulku näyttää eri aallonpituusalueella.
Se antaa tietoa siitä, että missä, millä aallonpituuksilla sen planeetan kaasukehä estää valoa menemästä läpi, ja millä aallonpituuksilla sitten valoa taas menee enemmän läpi. Ja tällä tavalla saadaan arvioita siitä, että minkälaisia aineita kaasukehässä on. Niin kuin tässä esimerkiksi tämmöinen planeetta kuin WASP-19b, sen kaasukehästä on löydetty natriumia, titanioksidia ja vesihöyryä. Ja tällä tavalla voidaan pystyä analysoimaan sitä, että kuinka paksu ja minkä koostumuksen omaava kaasukehä eksoplaneetalla on. Toinen esimerkki on vesihöyryn havainto supermaapallon K218b kaasukehästä. Täällä näkyy ylikulun voimakkuudessa pieni tämmöinen hyppäys ylöspäin, joka sopii oikein mainiosti yhteen sen kanssa, että planeetalla on ympärillä vesihöyryä sisältävä kaasukehä. Ja silloin kyseessä voi olla myöskin ensimmäinen supermaapallo, havaittu supermaapallo, jonka kaasukehässä jopa vesi tiivistyy pisaroiksi, syntyy sadetta. No, nyt James Webb-avaruusteleskoopin yksi päätehtäviä on TRAPPIST-1-järjestelmän planeettojen tutkiminen, ja jopa kaksi tutkimusryhmää ainakin tutkii TRAPPIST-1-järjestelmän planeettojen koostumusta heti, kun James Webb sitä rupeaa havaitsemaan tämän vuoden kesällä. Ja nämä on mielenkiintoisia havaintoja, koska me saadaan ensimmäistä kertaa tietoa maapallon kokoluokkaa olevien planeettojen kaasukehien koostumuksesta, tai on jopa mahdollista, että saadaan sellainen tieto, että niillä ei ole kaasukehää. Kukapa tietää, mutta koostumuksen mittaaminen tulee olemaan James Webb-avaruusteleskoopin havaintotarkkuuden rajoissa. Ja mä nyt hiukan hehkutan sitä, koska saatiin justiin ensimmäisiä kalibrointikuvia James Webbiltä. Niissä on siis ensimmäistä kertaa kaikista teleskoopin kennoista muodostettu peili, joka toimii yhtenäisenä peilinä. Ja niillä kuvattiin tämmöistä suhteellisen lähellä olevaa tähteä, kuitenkaan aivan auringon lähinaapuruston tähteä. Mutta tässä oikeanpuoleisessa kuvassa näkyy zoomaus taustalla olevaan pariin tai pienen galaksijoukkoon, joka aiemmissa infrapuna-alueen havainnoissa on näkynyt lähinnä kahtena suttusena tuhruna. Ja näiden kuvien vertailu osoittaa heti, että miten valtavan paljon parempaa tarkkuutta James Webb pystyy, kuin mitä aikaisemmat instrumentit on pystynyt. Ja se tarkoittaa sitä, että TRAPPIST-1-järjestelmän planeettojen kaasukehästä voidaan havaita luultavasti vesihöyryä, jos sitä on, hiilidioksidia, ehkä metaania, tulivuoritoiminnasta kertovaa metaania, tai miksei jopa happi- tai otsonimolekyylejä, jos niitä planeettojen kaasukehissä on. Niiden merkit pitäisi olla James Webbin kykyjen tavoitettavissa. Mut nyt tähän jonkinnäköinen yhteenveto. Voidaan todeta, että elinkelpoista tonttimaata todellakin esiintyy jokaisessa lähitähtijärjestelmässä. Ja koska suuri osa lähimmistä tähdistä on punaisia kääpiötähtiä ja suuri osa lähimmistä planeetoista kiertää nimenomaan punaisia kääpiötähtiä, niin me luultavasti löydetään, tai luultavasti ainakin etsitään elämänmerkkejä ensimmäisenä just punaisten kääpiötähtien kiertävien planeettojen kiertoradalta. Näyttääkin siltä, että punaisen taivaan paradoksin ratkaisu on ehkäpä se, että näiden planeettakuntien elinkelpoisuus on heikentynyt verrattuna auringonkaltaisiin tähtiin, ja ne tähden purkaukset on yksi merkittävä syy, mutta vuorovesilukkiutuminen voi olla toinen. Me ei vaan toistaiseksi voida kertoa, että tai voida millään tavalla arvioida, että kuinka voimakkaasti nämä syyt vaikuttaa elämän esiintymisen mahdollisuuksiin. Joka tapauksessa maailmankaikkeuden tulevaisuus on punaisten kääpiötähtien hallintaa. Nimittäin
auringon kaltaiset tähdet sammuu jossain vaiheessa. Ja siinä vaiheessa, kun tähtien välinen pöly ja kaasu on käytetty tähtien syntyyn, niin uusia tähtiä ei enää synny, mutta punaiset kääpiötähdet loistaa aina vaan. Ja silloin niitä kiertävien planeettojen pinnoilla on elämällä runsaasti aikaa kehittyä ja menestyä rauhassa. Mä voisin nyt tähän päättää tämän esityksen. Et kiitoksia. Hienoa. Kiitoksia. Mulla saan videon päälle. Noin. Nyt chatissa olevat ihmiset keräävät vielä ajatuksiaan tuolla, mutta mä menin ihan toiselle sivulle. Toista sivua kirjoitin täällä itse kysymyksiä, että päästään käsittelemään niitä, jos ei muuta. Ensimmäinen kysymys, mikä mulle tuli mieleen, oli se, että tämä niin kuin punaisten kääpiötähtien yleisyys, että miten linnunrata vertautuu muihin galakseihin sillä lailla, että tiedetäänkö me, että mikä määrää sitten syntyvän tähden massan ja että onko ikään kuin tämä punaisten kääpiötähtien yleisyys vastaava muissa galakseissa. Mutta tätä itse asiassa miettiessä mulle tuli mieleen myös, että jos linnunrata on tämmöinen spiraaligalaksi, jossa edelleen tapahtuu tähtien muodostumista ja sitten on vaikkapa elliptisiä galakseja, joissa tapaa olla sitten enemmän nimenomaan vanhempia tähtiä, että ehkä niissä on sitten vieläkin enemmän itse asiassa punaisia kääpiötähtiä kuin mitä linnunradassa. Mitä sä sanot tähän? No se on just noin, että ne galaksit, missä tähtien synty on lakannut, niin niissä ei ole käytännössä enää massiivisia, aurinko on massiivisempia tähtiä ja auringon massasetkin tähdet on pikkuhiljaa kuolemassa pois. Ja jäljelle jää tosiaan korostetusti punaisten kääpiötähtien populaatio, koska punaiset kääpiötähdet ei ole vielä nuoruutensa ohi päässyt tämän maailmankaikkeuden iän aikana. Aivan. Mä heitän tähän väliin selvennyksen myös, joku ihmettelee, että missä Mikko piileskelee, niin meillä oli tosiaan tämmöinen ongelma kameran käynnistämisen kanssa, että se johtuu pelkästään siitä, että se on mitään suurempaa mysteeriä kyseessä. Mä jatkan vielä, nyt kun puhut tästä, että miten punaiset kääpiötähdet on vielä tässä nuoruutensa hurjuudessa monesti, niin miten pitkään ne riehuvat aktiivisina ikään kuin nuorina, että mä nyt muistelen sitä, että esitelmän alkupuolella oli kuva tästä auringon lähiympäristön tähdistä ja siellä oli paljon punaisia kääpiöitä, joissa ainoastaan muutaman olit merkannut tällaiseksi flare-tähdiksi tai purkautuviksi tähdiksi, niin miten ne, jotka ei ole varsinaisia flare-tähtiä, että onko ne sitten jo ihan sillä lailla rauhallisia? Et mä mietin lähinnä sitä, että tässä nyt on ollut universumi olemassa noin 14 miljardia vuotta, että riittääkö se punaisen kääpiön rauhoittamiseen, miten nopeasti se tapahtuu? Se vaikuttaa riittävän. Esimerkiksi tämä kapteenin tähti, joka mulla oli esimerkkinä, niin se on noin 12 miljardia vuotta vanha tähti ja se on hyvin rauhallinen. Se ei juurikaan ainakaan havaittavalla tavalla purkaudu. Ja tämä voi olla se tekijä, että punaisetkin kääpiötähdet on osa ehtinyt jo rauhoittumaan sen takia, että ne on sen verran kauan jo loistanut. Aivan. Täytyy selitata, että me tunnetaan kaikkein parhaiten auringonkaltaiset tähdet sen takia, että ne on kirkkaampia ja koska meillä tuossa aivan vieressä yksi loistaa. Itse asiassa punaisten kääpiötähtien kehitys ja ominaisuudet on ollut perinteisesti hyvinkin heikosti tunnettuja, että niiden havainnoiminen on niiden himmeydestä johtuen vaikeaa ja vain hyvin pientä määrää tähtiä pystytään ylipäätään havaitsemaan, koska suuri osa punaisista kääpiöistä on niin himmeitä, että niitä ei kauempaa pysty sitten enää tarkkailemaan kauhean tarkasti. Aivan. Eikö nyt on suht hiljattain vielä löytynyt varsin läheltäkin aurinkoa tällaisia niin himmeitä punaisia kääpiöitä, että ei ole vaan niin kuin aikaisemmin huomattu? Joo, pitää paikkansa. Näitä kaikkein pienimassaisimpia punaisia kääpiötähtiä saattaa olla vielä muutama löytämättäkin tässä aivan auringon lähinaapurustossa. Aivan.
asettaa vähän perspektiiviä tätä hommaa. Nyt meillä on vähän yleisökysymyksiä täällä. Ensimmäinen on, että uskotko henkilökohtaisesti, että punaisten kääpiötähtien planeetoilla esiintyy elämää? Sikäli kun mun uskomukset siihen vaikuttaa, niin mä sanoisin, että se on todennäköistä, että elämä, jossa kerran saa jalansia jossain, niin se on, saa tapahtua käytännössä planeetan täystuho ennen kuin sen saa steriloitua uudelleen. Jos elämää syntyy hyvin herkästi, niin sitä on varmasti myöskin punaisten kääpiötähtien järjestelmissä. Jep. Sitten toinen kysymys. Miten M-spektriluokan tähdet, eli nämä punaiset kääpiötähdet, vertautuvat elinkelpoisuudeltaan K-spektriluokan tähtiin, eli vähän kirkkaampiin ja massiivisempiin? Eikö K-luokan tähdet ole muun muassa purkauksiltaan rauhallisempia? Niitä toki lienee lukumäärällisesti vähemmän. No se on just näin, ja mä oon itse asiassa tässä niputtanut kätevästi nämä K-sarjan kääpiötähdet NS-auringon kaltaisiksi tähdiksi, että niitä on vähemmän ja ne on hiukan kirkkaampia kuin punaiset kääpiötähdet. Ja vastaavasti sitten taas ne loistaa hiukan lyhyemmän aikaa, joskin miljardeja vuosia, kymmeniä miljardeja. Mutta eivät niin pitkään kuin punaiset kääpiöt. Mutta ne on itse asiassa semmoinen hyvä välimalli täsmälleen auringon kaltaisten keltaisten ja pienimassisten punaisten kääpiötähtien välillä, ja niiden kiertoradoilla saattaa olla joko molempien tähtityyppien hyvät puolet tai sitten ehkä jopa huonot. Tästä ei hirveästi tietoa ole. Jep. Mulla olisi kysymys siitä, sulla olisi se niin sanottu vaikea kuva siellä, missä oli paljon käyriä ja pisteitä ja näin. Siellä oli näitä tällaisia erilaisia käyriä sille, jolla luonnehdittiin sitä, että mikä sen planeetan mahdollinen koostumus sitten oli, ja esimerkiksi maapallo asettuisi siihen porukkaan, jossa noin kolmannes massasta olisi rauta-nikkeliseosta, tai siinä lui pelkästään rauta, mutta näin, just tämä kuva. Niin ehkä sanoitkin, mutta minulta meni itseltäni vähän ohi se, että mistä nämä käyrät ikään kuin tulee, että miten on päätty, siis eihän se varmasti on puhtaasti massan ja säteen suhteesta, eli jotain mallia siihen varmaan sovelletaan, että missä menee 100-prosenttisen rautaplaneetan raja vaikka, että kyllähän se joku oletus on siinä taustalla, että voitko kertoa siitä vähän enemmän? Joo, siis tässä on kyseessä mallinnettuja planeettoja, joihin on oletettu pätevän fysiikan lait, että millaiseksi ne asettuu tietyllä koostumuksellaan, niin tässä koon ja massan diagrammissa. Että nämä on aika lailla laskennallisia. Todellisuudessa luultavasti hajontaa esiintyy aika paljon. Jep. Voisi mahdollisesti pysyä tässä kuvassa. Osittain tämä liittyy myöskin noihin silmäplaneettoihin, mitä mainitsit. Mietin sitä, että tai oikeastaan tämä kysymys lähti siitä, että minulla on sellainen muistikuva, että olen joskus lukenut, että jos puhutaan tällaisista niin sanotuista valtameriplaneetoista, että ne saattaisi olla mahdollisesti sitä varten ei aivan niin yleisiä, koska mitä enemmän planeetalla on vettä, niin sitä enemmän sitä painuu myöskin sinne vaippaan. Eli mä en tiedä, onko minun varsinaisesti kysymystä tässä näin kauhean kätevää, mutta jonkinlainen kommentti. Joo, siis niin saattaa tosiaan käydä niin, ja vesi saattaa sekoittua sitten silikaattivaivan mineraaleihin, mutta tarkalleen, minkälainen tilanne silloin on kyseessä, niin se on aika vaikea sanoa sen takia, että meillä ei yhtään semmoista kappaletta aurinkokunnassa ole tutkittavaksi. Aivan. Niin tosiaan meillä on kaikennäköisiä eksoplaneettoja, tunnetaan mitä aurinkokunnassa ei ole samantyyppisiä. Vähän ehkä tähän liittyen meillä on kysymys chatissa. Saat antaa oman mielipiteesi. Mikä on eksoottisin eksoplaneetta? No, on kyllä pakko sanoa, että tähän kohtaan täytyy vastata ilman muuta se, että ensimmäiset eksoplaneettalöydöt, jotka varmennettiin vuodelta 1992, jotka löytyi
kuolleen tähden kiertoradalta, eli kiertämässä pulsaritähteä, niin se on ehdottomasti eksoottisin planeettatyyppi, mitä on toistaiseksi tullut vastaan. Vähän semmoista kohtaloivaa, että se oli myöskin ensimmäinen planeettalöytö, ja sitä sitten tähtitieteilijät on löydön jälkeen vuosikymmeniä jo ehtinyt ihmettelemään. Nyt mä en itse muista, miten siinä kävi, että onko nämä sinä vuonna löytyneet planeetat, niin oliko ne tällaisia ikään kuin supernovaräjähdyksen selviytyjiä vai tällaisia toisen sukupolven siitä supernovaräjähdyksen jälkitöhnästä uudelleen siis koostuneita? No ilmeisesti syntynyt supernovaräjähdyksen jälkeen jäljelle jääneestä pölystä, joka on tyypillisesti tai luultavasti raskaammista metalleista koostuvaa aika suureksi osaksi, mutta ei planeetat pysty supernovaräjähdyksestä selviytymään, koska se siinä heilahtaa tai muuttuu se keskustähden massa niin valtavasti, että niiden ratanopeudet vie ne karkuun siitä järjestelmästä, plus sitten ne luultavasti tuhoutuu muutenkin painealon vaikutuksesta. Kiitos. Tämä on itse asiassa asia, mitä olen itse miettinyt, että mitä ihan oikeasti tapahtuu planeetalle. Varmaan riippuu vähän siitäkin, miten lähellä sitä tähteä se sattuu olemaan. Mutta mä annan nyt chattiin vielä, minulla on yksi ainoa kysymys täällä vielä itselläni jäljellä, että nyt rykäiskään. No niin, no nyt sieltä tuli heti. Pitää vähän uhkailla, niin tapahtuu. Kysytään, että no tämä oikeastaan ei liity eksoplaneettoihin. Tämä liittyy vähän näihin ikään kuin vuonna 92 löytyneisiin planeettoihin vastaan, jos osaat. Kuinka magnetari ja pulsari eroavat? Onko olemassa neutronitähtiä, jotka ovat samaan aikaan magnetareita ja pulsareita? Joo, nyt mennään tosiaan mun osaamisalueen ulkopuolelle, mutta magnetar on mun käsittääkseni vaan kappale, jolta on havaittu voimakas magneettikenttä. Et se on se erottava tekijä. Tämä munkin käsitykseni, että magnetarit on neutronitähtiä, joilla on voimakas, poikkeuksellisen Joo. voimakas magneettikenttä, mutta näin. Nämä pulsarin planeetat ovat siis luultavasti hyvin metallipitoisia, kysymysmerkki. Kyllä se vaikuttaa kaikkein todennäköisimmältä, ja me tiedetään, että kyseessä on hyvinkin pieniä, kompakteja kappaleita, niin se on todennäköisin skenaario. Toisaalta emme ole päästy näiden pulsariplaneettojen esimerkiksi sädettä mittaamaan, että sitä ei ole havainnoin sillä tavalla saatu parmennettua, mutta kyllä mä pidän ainakin todennäköisenä. Mutta ne ei varmaan ole elinkelpoisia. Ei kyllä missään nimessä. Sitä täytyy olla säteilyä aika lailla siellä päin. Joo, mun viimeinen kysymys olisi tämmöinen. Se liittyy James Webbiin ja siihen, miten nyt kovasti toivotaan, että se antaa meille paljon lisätietoa eksoplaneettojen kaasukehistä. Niin miten sen mittaamat kaasukehän spektrit ja niiden tarkkuus nyt sit vertautuu nykyisin? Siis joo, parempi, mutta kuinka paljon parempi? En tiedä, onko siitä olemassa mitään tällaisia esimerkkispektrejä, että tältä se sitten tulee näyttämään Webbillä. No, mä voisin sanoa näin, että mä en osaa sanoa sen spektroskoopin ominaisuuksista ja tarkkuudesta sen enempää, mutta vertailuna voin sanoa, että tyypillisesti nykyisellään tällä transmissiospektroskopialla voidaan mitata Neptunuksen kokoisen planeetan kaasukehän ominaisuuksia. Eli siis kaasukehän täytyy olla todella paksu ja planeetan täytyy olla kooltaan aika suuri. Ja joissain tapauksissa, vaikka se onnistuukin supermaapallolle, niin ne on toistaiseksi vielä harvinaisia lähiplaneettoja. Mutta nyt James Webb tulee mahdollistamaan saman tempun maapallon kokoisille kiviplaneetoille, joilla on mahdollisesti hyvinkin ohut kaasukehä. Ja se tarkoittaa sitä, että se tarkkuus tulee olemaan aika huikea. Aivan. Loistavaa. Kiitoksia. Meillä ei ole chatissa enempää kysymyksiä, niin me päätetään tilaisuus tähän. Ja ei, vielä tuli yksi. Tämä on taas vähän skifimpi. Dysonin pallon tapaisen rakenteen tekeminen vakaan punaisen kääpiön ympärille olisi varmaan helpompaa kuin meidän aurinkomme kaltaisen tähden ympärille. No, mitäs tuohon sanoisi? Ehkäpä se olisi. Ainakin kyseessä on fyysiseltä kooltaan pienempi tähti. Menee vähemmän rakennusaineita. Mikäli kyllä, mutta enpä ole tuommoiseen projektiin
kyllä lähtemässä, koska se on aika hurja näin niin kuin ihmiskunnan näkökulmasta. Eikä siihen vissiin kukaan muukaan vielä ryhtynyt, mutta kyllä sitä voisi ajatella, että se on helpompaa, kun on pienempi ja vähän vähemmän kuuma tähti kyseessä. Mutta hei, nyt jatketaan ensi viikolla Gaia-teleskoopin parissa ja kuullaan vähän linnunradan mittauksista. Eli siihen asti sitten nähdään silloin. Kiitoksia. Kiitos.